Kuopat saavuttaa HJK kapteeni Tempani ja sen vastaanottaa Veikkausliiga Oulun toimitusjohtaja Timo Harjamaa. Thank you.
Ja näin on tämä ottelu saatu päätökseen. Kapteeni Teemu Taimi on viimeistelemällä maalilla tuossa ensimmäisen puolijan loppupuolella. HJK ottaa arvokkaat 3 pistettä sarja-avauksessa. Ja tosiaan seuraava HJK-kotipeli on lauantaina 20. Nikolai Aalho, 1-0 voittokauden avausottelusta Jarua vastaan. Minkälaisia fiiliksi? No totta kai voitto on tärkeä ja sitä lähdettiin hakemaan. Oli vähän vaikea peli, oli semmoista ylimääräistä jännitystä siinä, mutta oli tärkeää, että saatiin 3 pistettä. Kerro vähän ottelun kulusta, minkälainen peli oli? No niin kuin mä sanoin, että vähän oli takkusta ja vaikeaa ja tietysti myös aika nopea kenttä kuin sato, että ei olla treenattu vielä märällä soneralla vielä, että sekin sitten oli sellainen pieni haaste, mutta en mä tiedä, mä veikkaan, että kyllä se tästä lähtee, että ensimmäinen peli on yleensä tällainen, että kyllä mä veikkaan, että ensi pelissä jengi pelaa paremmin. Minkälainen oma suoritus oli mielestäsi? Vähän semmoinen, että tuli hyviä juttuja ja sitten tuli vähän huonompia juttuja. Tästä lähdetään parantamaan, mutta niin kuin mä sanoin, tärkeä, että saatiin se 3 pistettä. Ensi viikolla vastasi KuPS, minkälainen ottelu tulossa? Varmaan vähän erilainen kuin tänään, että KuPS on hyvä joukko ja fyysisesti iso kokoinen joukko. Et meidän pitää pystyä liikuttaa palloa paljon nopeammin kuin tänään. Ja sitten kun saadaan se tilaisuus siinä boksissa, niin pitää pistää pallo pussiin. Et tänäänkin tuli sellaisia tilanteita, vähän sellaisia puolittain, sitten päästiin vastahyökkäykseen ja sitten viimeinen syöttö tai viimeinen ratkaisu oli huono, että KuPSia vastaan pitää sitten onnistua niissä.